Aina silloin tällöin maailmaan syntyy jotain erityistä. Tämä jokin erottuu joukosta olemalla ainutlaatuinen oma itsensä. Se vie meidät paikkoihin, jossa emme ole aiemmin olleet, tarjoamalla elämyksiä, joita emme ole ennen kokeneet, makuja, tuoksuja, muistoja, uusia ja tuttuja, kutkuttaa aisteamme, kutsuen meitä kokemaan. Se antaa meille kaivatun tauon tavallisesta. Vähän niin kuin taide. Tavallisuuden tuolla puolen. Musta lammas.